Koristekatteilla ja koristekivillä saat siistin näköisen pihan helposti. Korosta pihan muotoja ja kata pintoja, kuten istutusalueita, rakennusten reunuksia ja polkuja. Valitse pihasi tyyliin sopiva kate ja yhdistele harkiten. Levitä koristekatetta suoraan multapinnan päälle. Katetta tulee olla noin 5 sentin kerros. Koristekate helpottaa pihan hoitoa, sillä kastelun ja kitkemisen tarve vähenee. Pihan kasvit tulevat kauniisti esille katepintaa vasten. Puun juuristoalueelle tehty katekaulus suojaa runkoa kolhuilta. Katepinta myös läpäisee vettä ja ilmaa nurmikkoa paremmin ja auttaa puun juuristoa voimaan hyvin. Kun teet pihan kasveille hoitolannoitusta, siirrä katekerros syrjään lannoitteen levittämisen ajaksi. Lisää keväisin ohut kerros uutta koristekatetta, niin pinta pysyy pitkään kauniina. Yhdistä koristekivipinta istutuksiin. Leikkaa vettä läpäisevään katekankaaseen aukot kasvien kohdalle. Rajaa alue nurmikosta rajausreunan avulla. Levitä koristekiviä niin, että katekangas peittyy. Pidä koristekivipintaa puhtaana lehdistä. Kuivalla säällä siistiminen on helpointa. Koristekivikate sopii hyvin keittiöpuutarhan kulkualueelle tai pihapolkujen pinnaksi. Levitä kerros koristekiveä tasatun ja tiivistetyn kiviainesperustuksen päälle.